Mikä se tää on kuule? Mikä tää on? Jahas, jahas. No mitä siinä tapahtuu? Nappuata uus! Taas mennään! Tiukka mutka sisämutka, kumpi menee Tähkänen kärjessä? Mutkassa kaasupohjassa! Perässä tulee traksteri, LTG traksteri ohi! Ohi! Rinnalle ja ohi! Kyllä! Tällä kertaa! Puheenjohtaja voittaa, kyllä! Näin on! Maalilinja hämöttää! Kaivinkoneesta ei ole mihinkään näissä hommissa, kun traksteri vääntää. Huhuhu.